Moikka! Me olen Malla, me on 25-vuotias rovaniemeläislähtöinen oma-alan elämäntaiteilija. Me on ollut Kuntokompassilla asiakkaana nyt vuoden verran, itse asiassa pikkasen yli. Ja me lähdin hakeutumaan valmennukseen ja henkilökohtaiseen valmennukseen alun perin ihan vaan sen takia, että me olen tosi huono piiskaamaan itseäni. Ja me huomasin, että tietyn kehityspisteen jälkeen mun se oma tekeminen ei mennyt enää eteenpäin, vaan me pysyin mukavuusalueella koko ajan. Mun oli tosi vaikea nähdä, että miten me pystyn kehittämään itseäni liikkujana ja tekijänä, kun me on tykännyt monipuolisesti harrastaa vähän kaikkea, tällä hetkellä lukkopainia ja kiipeilyä. Niin sitten, että miten pystyy salitreenaamisella tuomaan myös näihin asioihin lisää tehoa. No sit hain Kuntokompassille ja pääsin ja löysin ihanan Millan. Ja Millasta osoittautui mulle hyvä vastus, koska hän nappasi heti kiinni tästä orjapiiskurinkin osasta, koska mie tarvin jotenkin itselleni myös tosi vahvaa auktoriteettisen valmentajan sen takia, että olen itse helposti sellainen, että kävelen päälle, jos ei pidetä jöötä. Niin Milla on pystynyt sitten rakentamaan mulle semmoisen treeniohjelman, joka tukee nimenomaan mun kehitystä ja niitä mun omia tavoitteita. Ja hän on pystynyt tekemään siitä liikkumisesta turvallista ja mukavaa. Et esimerkiksi ensimmäistä kertaa elämässäni pystyn nostamaan maasta yli 100 kiloa, joka on mun mielestä tosi hienoa. Mie suosittelen kyllä henkilökohtaista valmennusta kaikille semmosille, jotka tietää, että on itsestä enempään kuin mihin pystyy itse itseään viemään. Se vie yllättävän paljon energiaa, että itse joutuu miettimään, että mitä treenaa ja miten treenaa ja kuinka paljon treenaa. Ja esimerkiksi mulla itsellä on hyvin usein ongelmana se, että mie umppaan itseni niin väsyneeksi, että treenaamisesta ei tule enää mitään ja levosta ei tule enää mitään. Niin se, että on ihminen, joka aktiivisesti suunnittelee myös sun elämän mukaan. Esimerkiksi mulle tehtiin treeniohjelma, johon kirjoitettiin tosi tarkkaan, että milloin levätään, milloin treenataan ja milloin otetaan kevyemmin ja milloin tehdään täysillä. Niin se jaksottaminen onnistuu paljon helpommin silloin, kun joku muu tekee sen, eikä silleen, että minä teen sen, koska minä menen vain silloin, kun on mukavaa. Niin se, että on joku, mikä kertoo mulle, että miten sinä saat itsestäsi kaiken sen irti, mitä sinä haluat, mihin sinussa on potentiaalia. Niin ehdottomasti suosittelen joka ikiselle semmoiselle ihmiselle, jolla on tavoite, jonka haluaa saavuttaa. Me on huomannut erityisesti kiipeillessä, että kun me lähdettiin, mulla on siis tämmöiset pulukan narut ollut aina tässä mukana. Mun jalat on ollut lähtökohtaisesti oma urheilutaustan takia tosi vahvat, mutta käsistä ei ole ollut kerrassaan mitään hyötyä. Ja me lähdettiin Millan kanssa rakentaa tosi paljon sellaista ohjelmaa, joka tukisi mun selkää, joka saisi mulle lisää voimaa mun käsiin ja mun yläkroppaan ja koreen, että sitten kiipeily helpottuisi ja pystyisi kiipeämään vaikeampia reittejä, jaksaisi seinällä pidempään ja arjessa pidempään ylipäänsä, koska elämä on todella liikkuvaista. Niin se on älytöntä, kuinka paljon esimerkiksi mun grade, eli mun vaikeusaste on noussut, millä mä pystyn nykyään kiipeämään, ja se kuinka paljon pidempään mä jaksan seinällä. Ja myös se henkinen puoli, että jaksaa myös viedä omaa mieltä pidemmälle, että ei luovuta siinä kohtaa, kun tuntuu, että väsyttää, vaan että tietää, että sen jälkeen pääsee vielä aika monta muuvia eteenpäin, ennen kuin tulee se totaalinen seis. Tässä on ollut niin paljon jotenkin hyvää, ja mulle ehkä jopa henkilökohtaisesti parasta on ollut se, että minä olen päässyt kokemaan sen muutoksen ja näkemään sen muutoksen, koska minä en myöskään uskonut siihen, että ihminen pystyy kasvattaa voimatasoja ilman, että minusta tulisi niin kuin vaikka sellainen bulkkisirkus, koska jotenkin en kokenut ehkä omaksi kehonmalliksi sitä, että olisi valtavan pumpatut isot lihakset ja kävelisi ovenkarmeista sivuttain, niin se, että mulle ollaan pystytty rakentamaan ihan valtavasti peruskuntoa, valtavasti lisää voimaa ilman sitä, että mulla on tyhjää pumpattuja lihaksia kehossa. Niin se, että mie pidän nykyään siitä, mitä mie näytän, mie pidän siitä, miltä musta tuntuu, ja se, että mie nykyään jaksan ja osaan puskea myös itteeni ihan arjessakin eteenpäin niissä asioissa, missä ennen olisi tullut luovutettua. Tästä jokaisen ihmisen pitäisi kokeilla joskus elämässä sitä, että menee henkilökohtaiselle valmentajalle. Koska se, miten paljon hyvää se tekee myös päälle, niin mullakin on ollut ongelmia menneisyydessä vaikka mun kehosuhteen kanssa. Ja pelkäsin aluksi sitä, että triggeröikö myös valmennus tietyllä tapaa niitä asioita. Mut sit se vaikutus on ollutkin täysin päinvastainen. Ja mulla on nykyään jotenkin todella hyvä olo mun kehossa, koska myös mie syön nykyään tarpeeksi. Ja se on asia, mikä auttaa myös arjessa eteenpäin.